Hei Tiia, No? voitko lukea sen tämän päivän kiipeilymestan pätkän siitä Topo-kirjasta? Oota mä katon. Muistatko mikä sen nimi oli? Mistä mä löydän sen? Se on joku salainen, ei sillä ole nimeä. No ei kyllä sit varmaan ottaa Topo-kirjassa. Ai ei tietenkään. No ei se mitään. Meillä on paikallisia oppaita. Tultiin 600 metriin Teneriffalle ja olemme menossa salaiselle cragille. Tää on ensimmäinen video meidän videosarjassa, jossa me näytetään approachia crageille ja toivottavasti myös vähän onnistunutta kiipeilyä. Sää on sellainen 15 astetta, tuulee, mukava raikasta. Vaikka noilla tytöillä onkin toppatakit päällä, niin silti täällä tosimiehet menee teepaita päällä. Ja kuten sanoin, ensimmäinen naisyksilö ja myös toinen totesi, että heillä oli liikaa vaatetta päällä. Mutta alkumatkassa ei ollut, tämä oli hyvä tähän asti, kyllä. Siellä 7 kiipeilijät odottaa mäen päällä 4 ja 5 kiipeilijöitä. Vähän esimakua siitä, miltä crageilla näyttää. Tässä ensin 7 kiipeilijän taidon näyte. Come on. Come on. Easy. Relax. You know what to do it. Okay. Joo. Yeah. If you see my. Ja siinä olen minä. Palataanpa vielä siihen approachiin. Menimme liian korkealle ja nyt olemme väärällä reitillä. Tällaista se on, kun ollaan UG-crageilla Teneriffalla. We cannot find the roots no more. It's a hard crack life for us. Frost is going down from somewhere you're not supposed to go. That's not surprising to me. Nipsu ja Toad pitää perää. Perä! Hei! Teidän keskinopeudeksi ei voi pysähtyä. Hei. Just go. I'll catch you. No niin, nyt löydettiin paikka, mistä mennään alas. Frans kaatui melkein. Tuolla se ei yllätä ketään. Tiia otti vaellukselle mukaan varvastossut. Ja sekään ei yllätä ketään. And we found the path! This is a good path. This is a good path! Ei mitään, Elisa. Kaikki hyvin. It's a gorge. A gorgeous gorge. Sinne cragille tultaessa siitä löytyi heti meille sopiva projekti ja sitä me sitten yrkkäiltiin suurin osa päivästä ihan kahdestaan. Ensin Miikka lähti kiipeä sitä. Se meni ihan hyvin, niin kuin kuvasta näkyy, niin siellä on jo 3 jatkoa saatu seinään ja köysi on siellä ylärissä nyt sitten, että päästään ainakin sinne asti, koska se oli aika vaikea prokkis. Sen piti olla 6A, mutta ei kyllä todellakaan ollut. Arvio, että se oli 6B. Se oli itse asiassa yksi vaikeimmista liideistä, mitä mä oon kiivennyt, että 6B ulkoreitiksi kuulostaisi ihan hyvältä. Eka kruksi oli tässä tällainen layback, jossa tuossa cragissa ei ole kauheasti otteita ja siinä pitää nostaa jalat tosi ylös, että saa niinku riittävästi kitkaa ainakin omasta puolesta. Voin sanoa, että ne oli ihan sykkyrässä siellä. Arvatkaa kumpi asetteli kameran. Eihän tässä tietenkään näy sitä, kun Miikka pääsi liidaa ton yläosuuden tästä, mutta hienolta se näytti. No, mä lähdin sitten seuraavana kiipeämään sitä, niin kuin näkyy, nyt se köysi on sitten mulla kokonaan ylärissä, koska ei mitään toivoa, että mä olisin saanut liidattua. Vähän erilainen beetta mulla tässä kuin Miikalla oli, mutta siinä samaa leipäkkäilyä käytin.
Mä en oo ihan niin sykkyrässä tossa ja sit mulla on vähän tommoista hyppyäkin tossa. Tuossa oli tollainen hauska letke, missä pääsi vähän miettimään, että uskaltaako tästä jatkaa eteenpäin niin kuin liidissä tai näin. Joo, siinä Miikka löysi tuolta tommoset ovelat sivujalat, mistä sit sai itteensä ylemmäs. Siinä oli niinku kräkki, mutta se oli niin leveä, että sinne ei saanut oikein jammattua eikä mitään. Niin siinä piti sit vaan uskaltaa. Ja tässä mä nyt sit hylkeilen tuota kulmaa tossa tyylikkäästi. Joo, siinä oli hyvin epävarma toi kohta. Siinä oli tosi hyvä kahva just tuossa kohtaa, mutta siinä oli niinku koko reitin kruksi oli sellainen ihmeellinen krägi jalkanosto, tunkee käsiä sinne krägiin syvälle. Mutta niistä sitten päästiin. Kiipeilypäivä pulkassa. Näihin approach climbing videoihin kuuluu myös tämä deep approach, eli poistuminen. Tuulista päivän aikana muillakin kräkeillä käytyy pikkasen kurkistelemassa. Siellä oli ihan hienoja juttuja. Tiia teki dynon. Mä teen dynon. Eka liididyno. Liidi dyno. Ja mä en uskaltanut sanoa Tialle beettaa, koska se otti ihan huolella kuumaa klippiä välissä. Selityksiä. Lopulta tässä on karhuluola. Karhuluolaan. Enjoy the view! Täällä vuoristossa näkyy teneriffalaisen vesihuollon kehitys. Tässä on vanha betoninen kouru, josta ennen pistettiin puhtaat ja paskaiset vedet yhdessä ylös alas keskenään. Mutta nykyisin on yksi ohkainen raikas vesiletku ja tuollainen järeä paskavesiputki.